Minusta on oikein mukava olla olojuhlilla. Amen. Eilen tänne tulin ja minä kiitän teitä kaikkia en teitä tunnekaan, mutta jokainen hymyilee mulle, kun mä kävelen tuolla ja on sellaista hyvää hymyä ja tervehtii ja vanhanaikaisella raamatullisella Jumalan rauhalla, niin se oikein tuntee, kun se tulee ja vahvistaa. Kiitos taivaan Isälle. Raamatun kohta on annettu hebrealaiskirjeen luku 12 ja jakeesta 1 jakeeseen 3 Jeesuksen nimessä. Täytyyköhän laittaa, kun täällä käydään tuuli, että ei lennä nämä tekstit. Näin tässä sanotaan. Sen tähden, kun meillä on näin suuri pilvi todistajia ympärillämme, pankaamme mekin pois kaikki, mikä meitä painaa, ja synti, joka niin helposti meidät kietoo. Ja juoskaamme kestävinä edessämme olevassa kilvoituksessa. Silmät luotuina uskon alkajaan ja täyttäjään Jeesukseen, joka hänelle tarjona olevan ilon sijasta kärsi ristin häpeästä välittämättä ja istui Jumalan valtaistuimen oikealle puolelle. Ajatelkaa häntä, joka syntisiltä on saanut kärsiä sellaista vastustusta itseänsä kohtaan, ettette väsyisi ja menettäisi toivoanne. Kiitos Herra, että sinun sanastasi on lähtenyt voima silloin, kun Jeesus puhui, ja siitä lähtee sama voima tänäänkin. Aarre olkoon se sitten minkälaisessa saviostassa tahansa, niin aarteen arvo ei sillä muutu. Kiitos tästä iankaikkisesta sanasta, josta sanotaan, että taivas ja maa katoaa ennen kuin pieninkään piirto. Ja anna tämän kokouksen aikana tämän sanan kohdata henkeä, sielua ja ruumista. Jeesuksen nimessä. Amen. Sydämelläni on oikeastaan niin kuin tuo toinen jae, mutta kyllähän ne kaikki tähän liittyy. Tässä sanotaan, että silmät luotuina uskon alkajaan ja täyttäjään Jeesukseen. Ja kyllä minä tarkastin sen sieltä alkukielestä, niin kyllä se on sielläkin niin, että silmät kiinnitettyinä uskon alkaja täyttäjä. Täytyy sanoa, että esimerkiksi mulla ei ole tässä nappia, mutta jos tässä olisi nappi, niin en mä vaan panisi tota nappia tohon, vaan jos minä kiinnitän sen, niin minä otan lankaa ja neulaa ja vähän neulouksen kiinni, niin sit se on kiinnitetty se nappi. Niin. Silmät kiinnitettynä Jeesukseen Kristukseen. Meillä jokaisella on 2 silmää. Ja kaikilla ihmisillä on 2 silmää. Sitä minä olen kyllä joskus ihmetellyt, että kuinka Jumala voi olla niin mahdottoman rikas ja tuhlailevainen, että kaikille elukoillekin antaa silmät, torakoille ja koppakuoriaisille ja kaikille, että näin kalliit silmät. Mutta en voi sille asialle mitään, mutta ihmettelen. Mutta meillekin on annettu nämä 2 arvokasta silmää, jolla me näemme. Ja jokaisella on 2, mutta uskovaisella on 4 silmää. Että ei se pelastus ole niin kuin luin nyt justiin semmoisen kirjan Isielisko-koetuksella, niin siinä monella sivulla sanottiin, että muuttaa uskoa ja vaihtaa uskoa. Kuule, se uskoon tuleminen ei olekaan niin pikku juttu, kun saa 2 uutta silmää kaiken muun lisäksi. Oot sä arvioinut omia silmiäs? Paljolla myisit toisen silmässä. Tämä aarre on meillä saviasti, jos sanotaan pelastuksesta, ja hän on lahjoittanut meille kalliit lupaukset ja suuri pelastus, niin tässä on paljon muitakin lahjoja, mutta saa jo 2 lisää silmiäkin. Rahalla muuten ei saa muuta kuin halpaa, että silmät on niin kalliit, että niitä ei rahalla voisi niin ostaakaan. 4 silmää ja nämä tapahtuu siinä, kun me tulemme uskoon, että annetaan nämä 2 lisäsilmää. 2 Korintolaisten luku 3 ja 2 Korintolaisten luku 3, 14 ja 16.
Heidän mielensä paatuivat, sillä vielä tänäkin päivänä sama peite vanhan liiton kirjoituksia luettaessa pysyy pois ottamalla, sillä vasta Kristuksessa se katoaa. Vielä tänäkin päivänä, kun Moosesta luetaan, on peite heidän sydämensä päällä. Mutta kun heidän sydämensä kääntyy Herran tykö, otetaan peite pois. Tätä siis sydämen silmät. Mä kysyin kerran japanilaisilta, oltiin leirillä, ne lapset on niin ihania ja kuuntelen niin hyvin. Minä kysyin niiltä lapsilta, että onko sulla se sydän ja omatunto? Niin lapset, on. Minä sanoin, missä se on? Pieni hiljaisuus ja poika sanoi, että mahassa. No minä en tiedä kyllä missä se on, onko se mahassa vai veressä vai missä, mutta sen minä tiedän, että Raamattu lupaa sitten uudet silmät, ja niitä on kaksi, koska se sanoo, tai ainakin kaksi, että silmät luotuina monikossa, Suomessa kun on tämä monikkokin, luotuina uskon alkajaan ja täyttäjään. Ja nämä silmät, mitkä meillä on tässä, niin nämä kyllä meille vähän valehtelee välillä. Kun mä menen tuonne rautatieasemalle, jos mä katson vaikka kilometrin siellä kiskoja, niin se minun kohdallani se kiskon leveys, onko se 1,5 metriä tai mitä, en tiedä. Mutta kun mä katson sitä kilometriä eteenpäin, niin se on yksi viiru vaan siellä kilometrin päässä. Ja jos mä silmiäni uskoisin, niin koskaan nousisi juna. Sehän ajaisi siitä. Tai automiehet, kun on pitkä suora tie, niin se on nyt näin ja siitä tulee autotkin sinua vastaan ja näin. Mutta kun sä katsot eteenpäin, niin eihän se ole kuin sentin levunen. Kuinka sä uskallat 100 puotella, kun tie kapenee ja on sentin levusta? Kuule, kun silmät valehtelee nämä ulkonaiset, mutta nämä sisäiset silmät on semmoiset, että näissä sanotaan, että näillä näkee näkymättömiä. Tässä korintolaiskirjeessä sanotaan tässä samassakin luvussa sanotaan kaikki, jotka peittämättömin kasvoin katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta. Muutumme saman kuvan kaltaiseksi kirkkaudesta kirkkauteen niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Ja seuraavalla sivulla sanotaan, että mutta me emme katso näkyväisiä, vaan me katsomme näkymättömiä. Sillä näkyväiset ovat ajallisia, mutta näkymättömät ovat iankaikkisia. Että näillä näkee kuule pitkälle ja näkee vaikka seinien läpi ja pilvien läpi, kun on, minä olen ajatellut kyllä sitä, minusta on käsittämätöntä, kun aurinko on niin voimakas, että kuinka yksi pilvi voi sen varjostaa. Että tulee varjo ja aurinkoa ei näy. Minusta se on käsittämätön asia, mutta näillä silmillä näkee pilvien läpikin. Nämä uudet silmät on niin ihmeelliset, että siellä sanotaan Bileamista, sanotaan esimerkiksi tällä lailla, että näin puhuu mies, jonka silmä on avattu. Ja sitten hän puhuu kaukaisista ajoista, kun hänen silmänsä oli avattu. Ja Mooseksesta sanotaan tässä samassa hebrealaiskirjeessä 11. luku, niin kyllä Mooseksella oli semmoinen vaikea valinnan paikka, kun hän oli sentään prinssi ja korkeasti koulutettu ja palvelijoita oli oikealla ja vasemmalla ja edessä ja takana ja rahat ja kaikki mahdollisuudet. Ja hän asetti ne näin sitten vaakaa ja sitten hän aukasi nämä sydämen silmät. Niin sitten hän sanoi, että kun hän niillä silmillä sitten katseli, niin hän katsoi Kristuksen pilkaan suuremmaksi rikkaudeksi kuin Egyptin aarteet. Jos näillä silmillä katselee ja näkee jotakin aarteita, niin, mutta kun näillä sydämellään silmillä, niin Mooses katsoi, että Kristuksen pilkka on suurempi arvoinen kuin Egyptin aarteet. Ja sitten sanotaan tässä samassa vielä, että kun hänellä oli sitten vaikeuksia sitten, niin hän käänsi katseensa palkintoa kohti ja se ei ollut sitä Egyptin kruunua kohti. Sanotaan, uskon kautta hän jätti Egyptin pelkäämättä kuninkaan vihan, sillä koska hän ikään kuin näki sen, joka on näkymätön, hän kesti. Ja tuossa kohdassa, missä luin tämän, että korintolaiskirjeestä, niin siinä 4.18, koska sanotaan, että
me katselemme niin kuin näkymättömiä, niin sitä ennen tässä sanotaan, että ollaan vainotut ja hyljätyt ja maahan kukistetut ja emme kuitenkaan tuhotut ja Jeesuksen kuolemaa ruumiissamme kannamme ja tässä on hyvin paljon semmoisia inhimillisille ihmisille vaikeita asioita, mutta sitten sanoikin täällä viimeisessä jaessa, mutta me emme katsokaan näkyväisiä, vaan näkymättömiä. Silloin kun on näitä vaikeita aikoja, niin kuule silloin oikein räväytän nämä sydämen silmät auki, niin kuule, silloin sä huomaat, että voi vertailla vähän tätä nykyisen ajan kärsimystä, onko se verrattavissa siihen kirkkauteen, joka on tuleva. Daniel sanoi, minä olen kirjoittanut omassa kotonani tämän jääkaapin seinään oikein suurella. Daniel sanoi, että mutta on Jumala taivaassa. Ja silloin kun tulee semmoisia vaikeita ajatuksia, että miten mä pääsen tämän läpi ja voi kun oli tämä, niin mä katson jääkaapin, niin siellä luketaan, mutta on Jumala taivaassa. Mutta nämä ihmeelliset silmät, kun meille on avattu, niin vaikka me silloin, kun me tulimme uskoon, ja me otimme kasteen, ja me liitymme Herran seurakuntaan, niin me sanoimme hyvästit paholaiselle ja maailmalle. Mutta paholainen ei vastannutkaan meille, että hyvästi, se sanoi, että tavataan taas. Joo, ja eksyttää, jos mahdollista, valitutkin kieputtaa meidän ympärillemme ja tiedätkö, mitä se sulla vaadii? Silviä. Muistatko sinä, kun siellä oli semmoinen Jumalan mies, joka osasi vaikka mitä, jos se olisi tässä nyt se Simpson, niin se voisi nostaa tuon tuosta noin ja tämän teltan, niin sillä on niin suuret Jumalan voimat, niin se voisi nostaa tuonne korkeuksiin. Ja aivan ihmeellinen Jumalamies, mutta kun vihollinen, hän oli sanonut hyvästi, mutta kun vihollinen ei sanonut, kun se oikein sitä kiersi ja heikosti kohdin ja viimein sai sen Paulaan ja hänet pantiin käsin rautoihin, niin ensimmäiseksi häneltä puhkaistiin silmät. Sillä vihollisella on semmoinen taktiikka. Minä asun Japanin merenrantakaupungissa, tai asuin. Kyllä mä sydämessäni asun siellä aika paljon vieläkin, vaikka mä olen pois tullut. Siinä on se ihana Japanin meri ja toisella puolella on sitten se Koreat, Pohjois-Korea ja Etelä-Korea. Japanista on kidnappattu, varastettu useita satoja japanilaisia Pohjois-Koreaan. Ja sieltä Obamastakin meidän tunnettuja yksi kihlapari. Siellä ei paljon, ei yleensä seurustella, mutta nämä oli jo pian menossa naimisiin ja niin nämä tyttö ja poika menivät semmoisella pakettiautolla siihen Obaman rannalle, missä minäkin olen niin monet 10 kerrat käynyt uimassa. Ja siinä ne istuivat tuolilla sitten ja eikä ollut ketään muita siellä rannalla, ajattelivat vaan vähän aikaa siinä olla, jättivät autonkin käyntiin. Niin ne korealaiset, niillä on Pohjois-Korealla, niillä on semmoinen taktiikka, että ne tulee laivalla sinne johonkin lähelle, sitten ne tulee veneellä johonkin sinne, ettei näy, ja ne lähestyy takapäin sitä, jonka ne ottaa kiinni. Ja niillä on semmoinen musta säkki, jossa on semmoinen rengas, ja ne tulee takaa, ja niin tuli tytön taakse ja pojan taakse, ja säkki päähän ja nopeasti kiinni tuosta kaulan kohdalta. Silloin ei siis näe kaikki muut paikat on terveinä, mutta vangiksi viedään mitään ei voi, kun silmät pimitetään. Mahdoton taktiikka. Ja monta sataa viety. Sitten vuosien perästä ne monenlaisten keinojen kautta saatiin takaisin Japaniin ja eikä lähetettykään, vaikka heidät piti lähettää takaisin sitten sinne Koreaan. Mutta tämmöistä taktiikkaa tekee myöskin se meidän sielun vihollinen. Sen juonet eivät ole meille tuntemattomat, sanoo Raamattu. Ja nyt minä sanoisin, että se varmaan sunkin kohdalla kuule 3 juonta se käyttää. Jos ei se ole käyttänyt ennen, niin kuuntele vaan tarkasti, kyllä se tulee ja takapäin se tulee niin, että se huomaa ensin.
Se vie niin kuin meiltä mentiin yhden tytön kanssa kerran syömään siihen rannalle. Minä tein oikein hyvää susiruokaa, sen nimi on susi, mutta se ei ollut kyllä semmoinen, että ruoasta on tullut susi. Se on oikein hyvä se susi. Japanissa on hyviä ruokia, se on semmoinenkin ruoka, jonka nimi on moska. Ja se on näköistäkin, mutta se on hirveän hyvä. Ja susi hyvä ja moska on hyvä. No minä tein sitä sutta moskaa, ei ollut mukana vahinko sillä kertaa. Ja niin me syötiin siinä, me aloitettiin justiin syödä, siunataan ruokamme, niin kuule takaa päin tuli kauheen iso, mikä se linnun nimi on, joka toisia kanoja ja kaikkia ottaa? Haukka se on. Kuule niin iso, että korvat vaan läpähti kuule, kun se otti mun koko ruokakupin. Se vei kerta kaikkiaan, sitten se putosi muutaman metrin päähän, mutta mitä sitä nyt enää sitten söi? Niin se vaholaisen taktiikka on samalla lailla, että yllättäen takaa päin keltalehti hiljaa vaipuu, yksinään se maahan putoaa. Saattaa olla ystävä, että yllättäen sinäkin joudut kiusaukseen. Muistaksä Pietaria? Sanoit, että minä en ikänä niin kovasti usko Jeesukseen, en ikänä. Mutta kun se takaa päin tuli ja karkas päälle, niin kuule, se kävi äkkiä. Ja nyt kun vihollinen tietää, että sillä on vähän aikaa, ja sillä on, minä voin ilmoittaa sulle, että sillä on tarkoitus sokaista sinut. Ja sillä on taktiikka, että se koittaa saada sinut ensiksi katsomaan sivulle. Siellä Japanissa niin me saamme 3 vuotta vaan tuon ajokortin. Mutta sitten jos on ajanut 20 vuotta eikä tehnyt mitään rikettä, niin sitten saa 5 vuodeksi. Ja minäkin olen saanut 2 semmoista komeata kunniakirjaa. Kyllä minä olen rikkeitä tehnyt, minä kyllä sen sanon, mutta ei ole sattunut olemaan poliisi sillä kohdalla. Mutta että olen ajanut nopeammin ja silleen, mutta olen saanut 2 kunniakirjaa, ne on siis valheellisia, että en ole tehnyt yhtään rikettä, silti minä en ole niitä seinälle pannutkaan. Tai pitäisi kirjoittaa alle, että valhetta. Mutta sitten saa 5 vuotta sen ajokortin, mutta joka kerta kun me saadaan ajokortti, niin se on pakollinen joka ikiselle mennä päiväksi läksytettäväksi. Siellä on monta poliisia ja meidän on pakko katsoa 1,5 tuntia elokuvaa. Ja siinä elokuvassa näytetään kaikkein hurjimmat autokolarit, mitä virhettä on tehnyt. Ja sitten se vielä hiljennytetään, se menee hitaasti se kuinka sieltä autosta se poksahti toisen kanssa yhteen ja sitten lensi ulos ihminen ja välillä panen silmät umpeen, kun en viitti katsella niitä, mutta pakko siellä on istua. Ja sitten on vielä pakko sen perästä kuunnella toinen puoli tuntia, kun poliisi puhuu. Kuinka hirviä vaarallista te olette niin vaarallisia, te autonajajat. Että teidän täytyisi huomata sitä ja sitä. Ja tiedätkö, mitä se poliisi sanoi? Se sanoi, että kaikkein useimmat kolarit sattuu niin sanottuun vakiniunteen. Ja mikä on se vakiniunte? Vaki on tämä sivu ja mi on katsoa. Katsoa sivuun ja ajaa. Lähtee etsimään jotakin paperia tai kasettia viereltänsä tai katsomaan jotain maisemia tai jotakin muuta. Ja kaikkein useimmat kolarit tapahtuu tässä vakiniunteen. Ja kuule, tällä hengellisellä linjalla on sama juttu. Kaikkein useimmin saastutamme sydämemme. Me oltiin tänään tuolla rukouksessa, niin kun sen talon emäntä siunasi ruuan, niin se siunasi, että auta meitä tänä päivänä, kun me mennään sinne olojuhlille ja kentälle. Pane vartija meidän suumme eteen, että me emme kaikkea puhuisi ja kuuntelisi ja mitä me kuulemmekin sitten tuolta sivusta, että ette me ottaisi sitä kaikkea.
eli tänne sivuihin. Hän aamulla rukoili, niin on aika hyvin mennyt ainakin tähän saakka mun kohdaltani tämä päivä. Mutta siis katso, kun nyt on tämä oravan pyörä juoksee niin kauhean nopeasti ja tapahtuu niin kauhean paljon ja on ääniä ja on valoja ja meidän äkkiä menee sivuun meidän katseemme. Ihan tämmöinen tästä autosta, minun hyvä ystäväni Helsingissä, niin hänen autonsa perään ajoi noin vuosi takaperinkö se oli niin kovasti toinen auto, että lunastukseen meni se hänen punainen autonsa. Ja tiedätkö, mistä syystä se ajoi sinne perään? No kun se oli risteys, ja siellä risteyksen toisella puolella oli tapahtunut kolari, että toinen mies oli ajanut toisen auton perään. Ja sinne justiin poliisit tulevat. Niin tämä ajaja katsoo sinne. Se sanoikin poliisille, että mä katson, kun joku oli ajanut sen auton perään, enkä hiljentänyt. Ja poksahti toisen auton perään. Siis katsella sivuille on ihmisiä ja on asioita ja ihmissuhteet on vaikeita ja on vaikeita koetuksia ja on kaiken maailman tavarat ja niin edelleen, ja olosuhteet semmoiset. Pietarista sanotaan siellä, minä kyllä ihmettelen monta kohtaa, kun mä en oikein ymmärrä tästä Raamattua, tämäkin Matteuksen evankeliumin tässä, siellä Pietarista, muistatte sitten, kun Jeesus tuli kävelle vetten päällä ja tuli lähelle venettä, niin Pietari sanoi, että minäkin tulin sinne veden päälle kävelemään. Se oli muuten semmoinen, että se kauheasti halusi kokeilla kaikkea. Mä jotenkin ymmärrän kyllä sitä Pietaria. Sitten tekee paljon virheitä, kun aina tahtoo jotain kokeilla, vaikka ei osaa. Niin tässä sanotaan jae 30-luvussa 14, että mutta nähdessään kuinka tuuli, hän peljästyi ja rupesi vajoamaan ja huusi, sanoi Herra auta minua. Minä tarkastin tämän vielä oikein kreikkalaisesta raamatusta, niin sanotaan, että nähdessään kuinka tuuli. Ei kukaan ole vielä nähnyt tuulta. Syökää nää vaikka tuulee, niin et sä voi tuulta nähdä. Sä voit nähdä, mitä se tuuli tekee, mutta nähdessään tuulen. Kato, kun rupeaa sivuun katsomaan, niin kummallisia juttuja rupeaa näkemään. Sanoo, että mä näin tuulen. Mitä tuulta on nähnyt. Rupesi sitten vajoamaan, että ei kannata sinne sivuihin katsoa. Toinen taktiikka on, että katsoo taaksensa. Jeesus sanoi Luukas 9:62, joka laskee kätensä auraan ja katsoo taaksensa, ei ole sovelias Jumalan valtakuntaan. Olen kuullut sellaisen, ja kyllähän se osittain pitää paikkansakin, että vanhat ihmiset muistelee menneitä ja katsoo taaksensa. Kyllä se osittain pitää paikkansa. Minäkin olen 57 vuotta ollut uskossa ja noin, että katson mitä se oli ennen, mutta ei se nyt aina niin ole se Israelin kansa, kun oli lähtenyt sieltä Egyptistä ja ne oli siellä erämaassa, niin kuule, kun ne rupesi ihan kauheasti huutamaan sille Moosekselle vähän, ettei sitä kivittäneet, että aina samaa ruokaa. Minä kuulin muuten tänään tuolla ruokapöydässä, että jotkut vanha pariskunta oli ottanut eroon, kun se mies sanoi, että se vaimo leipoo huonoa leipää. He ovat kauan aikaa yhdessä. Ihmeitä tässä kuulee, kun vanhaksi elää, mutta ne rupes kans semmoisen ruoan takia eronottoon, että tuosta Mooseksesta täytyy päästä irti, että aina samaa mannaa syötäväksi. Ja sitten ei ole oikein raikasta vettäkään, ei ole vettäkään tarpeeksi. Ja ne rupesi, että Egyptissä oli niitä kynsilaukkoja, ne on niitä valkosipuleita ja ei ne nyt ainakin ne haisee pahalle. Ne valkosipulit, ei vaikeita valkosipulia olekaan, mutta ei siellä Egyptissä niillä oli vaikeita, mutta ne rupesi näkemään, kun ne katsoi taaksensa, niin ne rupesi näkemään, että Egyptissä on parempaa kuin siellä, mitkä me ollaan menossa Kaanaanpaan maahan. Ja kyllä vanhat voi muistella niin kuin katsoa taaksensa, mutta oli siellä paljon nuoria, koska niitä syntyi niitä lapsia yhtä mittaa, että ne oli kyllä kaiken ikäisiä siellä erämaassa ja ne katsoivat taaksensa. Siellä vanhassa liitossa myös puhutaan semmoisesta elukasta, kun siellä on semmoiset puhtaat elukat ja saastaset elukat. Ja niillä on hengellinen tarkoitus meille, että me emme saa olla niin kuin ne saastaset elukat. Ja siellä on semmoinen elukka, jonka nimi on kameleontti. Se on sellainen liskolaji.
Minä olen televisiossa vaan semmoisen nähnyt. Mutta sillä on kyllä semmoiset ihmeelliset silmät, ne on niinku torvien päässä. Ja se voi kääntää sen toisen torven tonne taakse. Ja, taikka sivulle tai mihinkä tahansa. Se voi aina, mitä sen mieli tekee, niin se kääntelee niitä torvia tällä. Kuule, se oli saastainen elukka. Kyllä on niin paljon semmoisia uskovaisia helluntaissakin, että niillä on ne kameleontin silmät, että se voi tonnepäin ja tonnepäin ja tonnepäin. Se oikein menee, kun torvet vaan kääntyy sitten sen silmät. Se oli saastainen ja sellainen ei saisi olla. Tässähän sanottiin, että juosta kestävinä edessämme olevalla kilparadalla. Siellä on nyt ne olympialaiset siellä, en tiedä onko ne jo olleet vai vieläkö niitä jatketaan siellä Kiinassa, mutta jos siellä nyt olisi vaikka 100 metrin juoksu sanotaan, se on 100 metrin juoksu, mutta joku haluaa juosta sen takaperin. Se katsoo tänne taakse ja juoksee näin takaperin, niin mitäs veikkaa, saako palkinnon? Kyllä se huonosti käy. Ja jos sinä katselet taaksesi ja kaitaa tietä, koitat juosta eteenpäin, niin hitaasti käy. Ne sanoo, että onhan se, olisi niin kuin 50 vuotta toisenlaista, se oli toisenlaista ja paljon kuulee. Mäkin olen ollut 57 vuotta uskossa ja kyllä se oli semmoista totista se usko siihen aikaan. Oltiin vähän niin kuin körttiläiset. Se oli aika hyvä sillä lailla, että köykästä ei niin kuin oikein siedetty kevytkenkästä. Nythän kaikki kevyt on muodissa. Kaikki kevyt on terveellistä. Se on kevyt kermat ja kevyt maidot ja kevyt. Kaikki pitää olla kevyttä, olkoon ne maku mikä tahansa. Niin kevyet on terveellistä ja mitkä on vähän paremman makuisia, niin ne on kaikki vaarallisia. Se on kevyt on nyt muotia oikein, mutta 50 vuotta sitten kyllä se oli hyvä se usko, mutta nyt on semmoinen vuosi, että paras on edessäpäin. Ja minä olen kyllä sanonut, että se on ihan väärin, että se tämä vuosi on, sillä sehän on Raamatussa kirjoitettu, että aina kirkastuvalla tiellä, niin sehän on joka vuosi meille, että paras on edessäpäin. Ensi vuonna taas vähän lähempänä. Ja on tämä nyt yhdessä mielessä ainakin parempi kuin 50 vuotta sitten, ja se on kirjoitettu täällä ylhäällä. Jeesus tulee. 50 vuotta takaperin ei tullut vielä. Mutta nyt me saamme odottaa, että tulevaisuudessa Jeesus tulee. Ollaan jo 50 vuotta lähempänä sitä. Ja kaikki ajan merkit viittaa, että kaukana se ei voi enää olla. Nyt on pidettävä vaatteistansa vaari. Jeesus saapuu. Ja eikä 50 vuotta takaperin ole nyt olojuttiakaan. On tässä monta hyvääkin puolta tässä asiassa. Ja kolmanneksi ja viimeiseksi sanoisin, että se kolmas taktiikka, mikä sillä vihollisella on, siitä tänä aamun vähän mainittiinkin tässä. Sanotaan, että rupeaa katselemaan itseensä sisäänpäin. Kato, lopun aikana ihmiset ovat itsekkäitä ja itserakkaita. Ja siinä silloin tapahtuu kaksi asiaa, kun on itserakas. Joko ylpistyy, niin kuin se fariseus, joka siellä oli rukoilemassa, että minä en ole niin kuin noin muut ihmiset, mä oon hiukan parempi ja minä olen edistynyt ja mulla on jo 4 tuulen hattukin päässä ja mulla on eikä mitä tässä, sitä ja tätä. Minä pystyn ja ymmärrän ja nyt on käytävä koulut ja nyt pysyn. Minä en ole kouluja vasta, voi hyvät ihmiset. Viisas voittaa sieluja eikä tyhmä, että ei tyhmyydellä mitään voiteta. Mutta kuitenkin, jos itsensä rupeaa kovin tarkastamaan, niin joko ylpistyy tai masentuu. Kun näkee, että minun lihassani ei asu mitään hyvää, niin sitten masentuu. Minä viime vuonna, vuosi takaperin, 2 vuotta takaperin, niin minä kävelin yhden miehen perässä. Mä en ole paljon miesten perässä kävellyt. Mä nyt tunnustan, että viime vuonna mä kävelin. Minä en kyllä tiedä, mikä sen nimi oli, mutta minä kävelin yhtenä päivänä sen perässä oikein pitkälti. Se oli tuolla evankelista kodissa ja sen ammatti oli puutarhuri. Ja se tuli sinne katkaisemaan omenapuita. Ja ne kukki ne omenapuut oikein kovasti ja se opetti mulle monta asiaa. Se oli valtava, se aina kertoi niistä omenapuista, kun se katkaisi. Ja sitten se antoi ne kukkivat oksat mulle.
Ja sitten se katkaisi tiedäks kaikki semmoiset oksat, jotka oli siinä puussa sinne sisäänpäin. Siellä oli oikein kukkivia oksia sisäänpäin, niin armotta saksilla poikki. Ja se sanoi, että ne oksat, jotka vaikka ne kuinka kukkis, jotka kasvaa sisäänpäin, niin ne ei tee hedelmää. Valo täytyy päästä sinne sisälle ja ne sisälle päin, ne on katkaistava. Kyllä mun sydämelleni sitten Herra puhui, että joo, jos on itsekäs, niin hedelmää ei kanna. Se aamupuhujakin sanoi sillä lailla. Joo, syö itse ne hedelmät sit, mitä tulee sieltä, kun ne on siellä piilossa sisältä päin sitten. Ja, niin semmoinen puikana hedelmää, niin ne täytyy katkaista poikki. Se sanottikin Hebrealais 12, että ei katsoa niin kuin itseensä, katsoo Jeesuksen silmät neulottuna ihan Jeesukseen, ettette väsyisi ja menettäisi toivoanne. Mutta jos sinä nyt olet sattunut, että sä olet nyt masentunut ihminen tullut tänne ja olet, niin minulla on nyt kyllä vähän semmoinen neuvo. Minä sain sen neuvon Lasse Heimoselta. Hän sen puheessansa puhui ja sanoi, että eräs lähetyssaarnaaja nainen meni johonkin lähetyskentälle ja siellä oli hirveän vaikeaa, kun se yksinänsä siellä kuurasi, niin sitten kyllä siellä on henkivaltoja vastaan se oikein se taistelu, niin se tuli se paholainen ja istui hänen olkapäällensä ja aina kun oli hyvä tilaisuus, niin sanoi, että sä taidat olla masentunut. Ja taas jonkun päivän perästä, että kyllä sä olet masentunut. Ajatelkaa, että siltä lähetyssaarnaajalta petti hermot ja se täytyi kutsua kotiin, se masentui niin paljon, kun se mitään ei siellä tapahtunut. Sitten lähetettiin toinen sen perästä. Ja se sama pikku piru sanoi, että minulla on kyllä taktiikka, että ei muita tarvitse, mä menen yksinään, kyllä minä yhden naislähetyssaarnaajan kumoan. Ja se meni ja samalla lailla istui olkapäälle ja taas tilaisuuden tullessa, kun tämä tyttö itki, kun oli niin vaikeaa, kukaan ei ymmärtänyt. Sä olet masentunut. Sä olet masentunut. Jonkun vuoden perästä tämä nuori lähetyssaarnaajanainen kirjoitti kotimaahansa, että kutsukaa mun pois, minä en jaksa. Ja niin hänet kutsuttiin pois. Mutta sitten meni kolmas lähetyssaarnaaja samalla kentällä. Ja pikku Piru oli niin reippaana, että hyvin suisi jo läksy sieltä pahojen maailmasta voittamaan taas yhtä. Ja se istui olkapäälle ja sanoi, että olet masentunut. Niin tämä kolmas nainen, niin se nosti kätensä ja sanoi, että halleluja! Paholaista puistattiin ja se vartosi uutta tilaisuutta ja taas jonkun perästä, että sä olet masentunut. Minä sanon, kiitos Herralle! Ja kun tätä jatkui jonkun aikaa, niin paholainen lähti pois ja meni sinne pahojen maailmaan ja ne kysyi, että mites kävi. Niin se sanoi, että olen masentunut. Että Herra tietää kaiken. Hän näkee, hänellä on tulisilmät. Hän näkee, hän tietää kaiken. Meidän ei tarvitse olla masentuneita. Yksi korealainen tyttö Japanissa halveksitaan korealaisia ja yksi tyttö, se on pienessä sakaluuskossa ja se oli hirveän masentunut siitä, että se on korealainen. Ne japanilaiset ei mene korealaisen kanssa naimisiin ja niitä halveksitaan ja sen koko perhe oli siellä Japanissa ja se oli siellä Japanissa syntynytkin, mutta se oli korealainen. Niin se aina rukoili Jeesukselle, että minä tahdon olla korealainen, mä tahdon olla japanilainen. Tee minusta japanilainen. Mutta vaikka se monta vuotta rukoili, niin ei korealainen tullut japanilaiseksi. Mutta sitten se taas yhden kerran oli oikein masentunut ja meni rukoushuoneella alttarin sinne nurkkaan ja itki siellä ja sanoi, että Jeesus, mä tahdon olla japanilainen enkä korealainen. Herra ilmestyi hänelle ja sanoi 2 sanaa. Minä tiedän. Silloin tämä tyttö murtui ja alkoi itkeä. Ja hänellä ei ollut enää mitään
mitään sanomista muuta. Siis se piisaa, että Jeesus sanoi, minä tiedän tämän asian. Ja tänään se on japanilaisen papin kanssa naimisissa onnellisena. Niin. Kuule, Jeesus tietää. Minä tiedän, hän sanoo sinulle, joka olet masentunut. Ala vaan sinäkin kiittää, että silloin kun oikein vinkeltä tulee, niin sano halleluja. Herra auttaa. Ja nyt kun me olemme olleet tässä silmälääkärin tarkastuksessa, niin sanoisin vielä lopuksi, että ei hän vaan totea vikaa, ja jos on löytynytkin sitten vikaa meistä. Hänellä on myöskin sitten sitä lääkettä ja ilmaiseksi. Mun tuli vissiin näärännäppy silmään tässä joku aika sitten, kun lapsena tullut joku, siihen tuli, että toinen silmä murrautui kiinni just kun piti mennä Malmille puhumaan. Mun täytyy mennä sinne Mehiläiseen parhaaseen silmälääkäriin, melkein 100 € meni. Mutta tämä silmälääkäri, jota minä nyt esittelen, niin hän sanoi, että saa tulla rahata ja ilmaiseksi. Hän antaa silmävoidetta. Minä eilenkin luvin siitä Laodikean seurakunnasta. Minä neuvon sinua ostamaan minulta kultaa tulessa puhdistettua, että rikastuisit ja valkeat vaatteet, että niihin pukeutuisit, eikä alastomuutesi häpeä näkyisi. Ja silmävoidetta, siis minulta. Silmävoidetta, voidallaksesi silmäsi, että näkisit, että näitä voi myös hoitaa, näitä sisäisiä silmiä. Ja saada silmävoidetta ja kuule sitten, kun sä pääset kohtaamaan Herran, niin kuin se tyttö siellä nurkassa pääsi kohtaamaan Herran ja Herra sanoi hänelle tiedä, niin sulle voi käydä samalla lailla kuin mun siskolleni. Siltä leikattiin molemmista silmistä kaihit. Niin sitten kun se tuli kotiin, niin se sanoi, että kyllä on aivan ihmeellistä, että hän ei ole tiennyt, että heidän matossa on viirut. Mutta kun hän tuli kotiin, niin hän näki niin selkeästi, että siinä matossa oli semmoiset piiloviirutkin. Ja niillä näkee niin mahdottoman hyvin. Mutta kun sinä pääset tänään kohtaamaan silmälääkärin, ylilääkärin ja saamaan silmävoidetta ja täyttymään pyhällä hengellä, niin kuin on sanottu, niin kuule viirut alkaa näkyä. Pölykin kyllä sit näkyy. Mutta siis sinä tulet niin kuin ihan uudeksi, kun saa sitä silmävoidetta. Kato, se on sillä lailla, Jeesus sanoi, että jos silmät on pimeät, niin koko ruumis on pimeä. Koko tiehän on sitten pimeä. Kun silmät on pimeät, niin ei koko tietä näe. Ei se ole se vaan vika tässä, vaan se on niin kuin joka paikassa, ei mihinkään näe mitään. Että viimeiseksi luen vielä loppuun tämän korintolaisten 3.18. Se on niin 3. Että kaikki, jotka peittämättömin kasvoin katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta, me muutumme saman kuvan kaltaiseksi kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Sinä rupeat näkemään, että on taivas. Pane vaan jääkaappis niin kuin minäkin, mutta on Jumala taivaassa. Yksi rouva oli sairastunut syöpään ja aika nuorakin oli ja minun ystäväni olivat molemmat muutama vuosi takaperin jo. Niin minä soitin sille rouvalle Japanista ja minä sanon, että minä olen mykkä, mulla ei ole sanoja, mutta on mulla yksi sana. Taivas on. Rouva sanoi, että se oli paras lohdutus, mitä voi olla. Kuule, silmät kiinnitettyjä sinne, että vaikka tämä maailma muuttuisi vielä kuinka sekasortoiseksi, ja kyllähän se semmoiseksi muuttuukin, ja aika paljon on muuttunut, niin taivas on, ja kruunu odottaa, ja Golgatalla tehty työ on, ja veri on voimassa tänään, ja Jeesus elää, ja Jeesus ei katso henkilöön. Meitä voi olla vähän kummallisia luonteita ja vaikka minkälaista ryppymummoa. Täällä minä sanoin muuta kuin toi soitti ja pyysi, että montako puhetta sulle pannaan sinne olojuhliin. Niin minä sanoin, että eikö teillä ole oikeita puhuja, että teidän täytyy jotain mummoja pyytää sinne puhumaan. Oli mikä mummo oli, niin minäkin saan iloita Herrassa, että mulla on 4 silmää. Ja 2 minä voin katsella silloin, kun tulee vaikeuksia ja jotakin sanomisia, minä voin katsella kauemmas, panna pitkät valot päälle. Aamen. Nyt kuulemma rukoillaan. Tässä pitää rukoilla kaikkien esirukous-aiheiden puolesta, jotka on tuotu. Ja
kädet päälle laskien minä rukoilen näiden. Herra Jeesus Kristus, Herra Jeesus Kristus. Kyllä minä nyt rukoilen, jos on joku masentunut ja jos sinuakin kiusaa, kun on koulukiusaus, työpaikkakiusausta ja perheissä kiusausta ja sinun silmäsi on mennyt sinne ja sä meinaat lannistua, kun ne on niin vaikeita ne ympärillä olevat ihmiset. Nosta kätes, rukoillaan sun puolestasi. Herra voi auttaa. Kyllä täällä on käsiä. Kato, sitä on niin paljon ja jos sinä katselet itseesi ja olet sitten ylpeä tai olet masentunut, niin Herra haluaa kääntää sun katseesi häneen. Ota neula ja lankaa niin, että saat kiinnitettyä katseesi Jeesukseen. Kiitos Herra, että siunat nämä esirukousaiheen. Tiedät tuskan vaivan, mikä on näiden alla. Sen ihmisen tuska, joka nämä on kirjoittanut tähän. Taivaastasi vastaan näihin asioihin. Jeesus, ja tiedät nämä kädet, jotka olivat pystyssä. Siunaa kaikki, erikoisesti ne, jotka olivat kädet pystyssä, jotka sanovat, että tarvitsevat nyt silmälääkäriä ja tarvitsevat sinua ja apua ylhäältä. Kiitos Herra, että apu annetaan ylhäältä. Kiitos, kiitos. Ja meillä ei olekaan mikään uuka Jumala. Kiitos Herra, hän on rikas antaja jokaiselle, joka häntä avuksi huutaa tässä teltassa. Kiitos, kiitos, kiitos rikkaasta Jumalasta ilman rahaa ja ilman hintaa. Olkoon ylistetty Herran nimi. Rukoillaan nyt vähän aikaa ja ylistetään. 5 minuuttia lyhkäisempi on tämä, niin voitte nousta vaikka seisomaan ja joka puhuu ja osaa puhua kielillä, niin puhukaa, että rakennatte omaa uskoanne. Halleluja, kiitos, kiitos, kiitos Herra, kiitos, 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 ylistys ja kunnia. Kiitos, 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 ylistys ja kunnia. Kapalo varas sande kalade Kristi kapalande Kristi varas saidia. La varas sande Kristi vaade tipustalde karas saidia. Paraseri karus saidi kalande Kristi valaide Kristi vaade. Kapalo varas sande Kristi kaboros saidi Kristi vaade korus seidia. Vaade korus saidi Krissan kuroodista. Kunnia yhdelle miehelle Kristin miehelle. Halleluja, kunnia yhdelle miehelle, kolkata miehelle. Habarussa garassaide Krista koore. Virvoita pojat ja tyttäret täällä. Herra, että he voivat sinun edessäsi iloita ja riemuita pelastuksesta. Katsella näkymättömiä portin sisäpuolelle asti jo sitä kultaista kruunua, joka odottaa.